Naltaachi, saa, Jesus, on tuta tsiikö, lakna tununa tem tsemekke. Teusu mosa ninkun anan tsina shemake. Akke, Damaskas an, teusu kenäke käkwewa kowa, woppon anua. Honkwa chuan hos, Jesus, an iltemanaan iskon awawanan, uhsona tsina wakke. Awia tenäke tehwan illikän. Awia tenan, Jerusalem kun awilli techin. Damaskas kuin tem aanatte, hyvällä kuin lottekä, istona hos etsämme saa leu anullapna appoja kuin tekohannan lopapatiki. Saa avessa lannip, juhos asyuan leani kuekki. Saa. Saa. Koplea pomto aninassea. Chuap too. Ho Jesus humto aninassea. Elmaknanto suolan kvaton, ko holto liutunon iskontom atinapan. Aatsavak saal illap aavallun on, kwa ko holjam tikvettun on ayu jaanaameke. Et kwa hol ihati jaanante, kwa chuhol unaavammeke. Saa elämäkö kuan tunakkoa juhetammekki, kuan hos unammekki, akke saaja ipianan, ansattunan, Damaskas kuin illa pukkatoki. Hai tevaa teetsinä, kuan hos saal unammeen, tai kuan hos itonammeen, tai kuan hos tutunamki. Damaskas on sashik enanajas leishin on akkuikki, tekkonte kaat enanajas ja shilki. Enanajas. Mosso nä, liiso imme. Tuo Judas on kiakkunaatu, tuo soja, Sheman, iskon soo teusukkia imme. Haluanan chua lasik ena najas leishinan unap, tuo jam asiwa kia jateb, ikual tunatin. Mosso nä. En maahoi lukia taak antepeenaue. Jerusalem on tom anistemana on aate kuin pojaan teukia. Teus aamos on aavan teema kuin äkkiä. Istemana on lis auja tekijän iä. Suu saa linkui, hom an peenä kue teatun on äkkiä ho uhson aksikia. Gentau kue tap Israela kue saa hom an pena aju jääkianna. Kwa hos temsa hom antse makuin akke yutesla tikiattunona ho jamant unagian. Ka lest ampena pakke, enanajas aanan Judas ank akwan kwatoke. Jam asiivakke, saaja jätenan leanikwekke. Saa om sue. To lis ia Jesus tom aie tsak jati kekke. To ikuas tunati tunon akkia. Tap teusu pinnan tom inkuin panei tunon akkia. Jesus lis om ikäkkia. Istona kwa hos tsikkoa ikna antuna kwa les aavina kwa. Saal antuna kwanan le aavaake. Ikuas ele tunatike. Jelo, chim Jesus ja anistematin on akke, kosonakke, tai ito en iko saa itsummetike.